Ollaan Kolemasaaren luomuviinitilalla, tämän valtavan suuri tila. Tässä selitetään, että miten se tapahtuu, tämä koko toiminta, siitä kun se on rypäleet. Rypäleet tulevat tähän sadonkorjuun mukana, traktorit tuoda tähän. Sen alapuolella on suuret tankit. Siellä on noin 50 erilaista valtavan suurta säiliötä. Ja sieltä seuraava kerros alaspäin on noin 600 tammitynnyriä, jossa parhaimmat viinit kypsytetään. Sieltä, sitten kun se on kypsytetty, niin se menee tänne näin, tällä se pullotetaan ja sieltä se lähtee ympäri maailmaa. Ja tämä on minne me menemme seuraavaksi, siellä nimittäin maistelemme näitä heidän luomuviinejään. Ja mikä kans vielä mielenkiintoista, tässä on automaattinen ilmastointi. Päivässä aikaan huoneet pysyvät viileänä, kun nämä ikkunat suljetaan, ja yöllä ikkunat avautuvat automaattisesti ja sinne tulee viileää ilmaa, että se pysyy aina 16-asteisena, ja siellä virtaa vesi, jotta ilmankosteus pysyy siellä tammitynnyrikellarissa noin 80-asteisena.